Australiassa ajettavaa kisaa. Markus Grönholm ja Tommi Mäkinen ovat toipuneet Nesterallin takaiskuista ja vierailivat Alahärmässä kokeilemassa hiukan toisenlaista lajia. 6 ralliautoilun maailmanmestaruutta, 1 traktorpullingin Euroopan mestaruus kulta. Siinä oli merittilista, kun 2 lajin huiput kohtasivat Alahärmässä leikkimielisessä 3 lajin moottoriurheilu- ja traktorihenkisessä triatlonissa. Tommi Mäkinen ja Markus Grönholm haastoivat pullingin EM-sarjan kauneimman kuskin Johanna Herlevin. Kyse oli siis leikistä, vai oliko? No joo, no mutta ei, joo, tuntui ihan tota niin. Mä joskus, mutta siitä on 5 vuotta aikaa, mä ainakin 5 vuotta aikaa kerran ajanut Herlevi Pekan tämmöisellä ja vielä vähän tehokkaammalla, että mä olin jo, no totta kai siitä on tota niin aikaa muistanut sillä mikä se on, mutta tota niin tiedän, että se on kyllä hurja peli. Ensimmäinen laji, tähtäimessä full pull eli 100 metrin veto. Kaikki pääsevät tavoitteeseen ja vasta pullo ratkaisee pelin Tommin hyväksi. Olisiko mestarista siis myös tähän lajiin? Joo, kyllä mä tuossa heuttelinkin, että kun Subarulla jo ei enää kiinnostuneen muuta kuin Valtran rattiin, niin varmaan on tulevaisuutta siinäkin lajissa, että ihan käy hyvin. Seuraava laji, nyt paiskitaan töitä maatilalla. Tommi on jälleen lyömätön, joskin Markus pistää hyvin hanttiin. Kolmas laji. Karttingi ja Mika Salo sirkuitin sisäradalla. Tommi puristaa väkisin 4 kymmenyksellä ykköseksi. 3 lajivoittoa ja kirkkain pokaali, joten fiilis oli korkealla. Mutta suurempaa pettymystä ei löytynyt Markuksen ja Johannankaan kasvoilta. Päivä oli leppoisa ja hauska. No päivä oli ihan hauska, että meni nopeasti ja oli paljon toimintaa. No niin, ammattilaisia, kovan luokan ammattilaiset, en mä niitä lähtenytkään voittaa. Paitsi yksi laji jäi kaiveleen, se ensimmäinen, että Tommi oli kyllä siis 110% suoritus, että ei mitään virheitä, että heti kun vanhan teki ajeli. Olissaan vasta 6. Kaksi vakavaa maailmanmestaria. Markus Grönholm ja Tommi Mäkinen saavat käyttöohjeet Valtran Traktor Pulling tiimin Prostok-luokan kisapeliin. Joo. Ei muuta kuin lähdetään vetohommiin. Ei Johanna, kun aloittaa nyt. Mallisuorituksen vetää muutaman vuoden takainen Euroopan mestari Johanna Herlevi. Sitten on Grönholmin vuoro kokeilla kaasukäden ja kytkimen yhdistelmää. Totuttelua vaatii. Kone riittää teho, mutta ei oikein osaa lähteä tuommoisella vielä. Ei ole semmoista kokemusta. Mikä siinä on vaikeinta? Mulla oli vaikeaa se, että saada se oikea kierrosluku. Mä olin vähän varovainen sen kytkimen kanssa, että olisi pitänyt uskaltaa luistattaa. Se ei oikein onnistunut. Grönholm kerää rohkeutensa ja antaa 1800 hevosvoimaisen traktorin jyllätä. 100 metriä rikki, eli lajitermein full pull täysveto, mitaksi 106 metriä. Inkoon isäntä heitti haasteen Puuppolan miehelle. Mäkinen lyö kaasun pohjaan ja kierrokset tappiin. Valtra vyöryy 100 metrin rajan ohi vielä täydellä vauhdilla. Traktori pysähtyy sentään ennen Alahärmän EM-radan vastapenkkaa. Mittaa 117 metriä. Se oli, oli hyvä tuntunut traktori, että kyllä se lähti rajusta. Kuinka hankalaa tuo vetäminen oikein oli? Ei siinä tietysti mitään muuta, mutta tietysti se on se. Ehkä kaiken tärkein on just, että miten hyvin sä pääsit siitä viivalta liikkeelle, että saisit sen niin kuin sopivasti lähteä. Ei liian paljon luistaa, mutta kumminkin, että pitää saada ne tehot hyviä, että pääsit, se ei lähtisi kovin hyppiä, että se lähtisi mahdollisimman tehokkaasti vedon kanssa liikkeelle siitä. Herlevillä, Grönholmilla ja Mäkisellä kaikilla full pull. Ratkaisevan kierroksen täydellä lastilla Mäkinen jyrää pisimmälle ja vie leikin voiton.